Terveisiä Järvelänkylästä Kaustiselta. Tervetuloa virtuaalikaustisen 6. päivään. Mun nimi on Anne-Mari Hakamäki. Mä oon festivaalin ohjelmanjohtaja. Ilma on ihan lämmin, pilvinen hieman, mutta tosi lämmintä on. Varmaan pian huitelee 25 asteessa, toivottavasti. Täällä Järvelässä tosiaan Perhojoki virtaa tuossa ihan vieressä. Ajattelin tästä mennä pian uimaan. Mut hei, ennen sitä kerron teille, että nyt on superuutinen. Tänään alkaa ensi vuoden festivaalin ennakkomyynti. Eli festivaalin 2021 viikkolippu tulee myyntiin ihan todella huokeeseen hintaan. Ja se on myynnissä nyt tämän virtuaalikaustisen ajan, eli heinäkuun loppuun saakka. Linkit löytyy siitä virtuaalikaustisen sivulta sekä myöskin festivaalin omalta sivulta, eli kaustinen.net. Ja se supertarjous lähtee käyntiin NYT nyt. Tänään iltakonsertissa esiintyy maailman paras JPP, eli Järvelän pikkupelimannit. Ja tämä Järvelän kylä on sen syntypaikka, koska JPP:n musiikilliset juuret ulottuu johonkin 1700-luvulle saakka ja pitkälti nimenomaan tässä Järvelän kylällä eläneiden mahtavien pelimannien kautta. Täällä onkin heitä asunut mittava määrä. Tässä on Friiti Ojalan talo ja myös Kreeta Haapasalon synnyintalo löytyy tältä kylältä. Tänään virtuaalikaustisessa tavallaan eräänlainen ympyrä sulkeutuu, kun maanantaina aloitettiin iltakonserttien sarja kaustislaisella avajaiskonsertilla, jossa esiintyi Purppuripelimannit. Ja tänään Radio Kaustisessa on kuultavissa Purppuripelimannien vuoden 1975 konsertti. Ja tämän konsertin juontaa Paavo Helistö. Purppuripelimannit elivät kulta-aikaansa, olivat suuressa suosiossa 60-luvun lopulla ja 70-luvun alussa. Ja Konsta Jylhä oli tuolloin vielä mukana, mutta jäi sitten vuonna 1974, eli vuosi ennen tämän konsertin taltiointia, pois yhtyeestä terveydellisistä syistä. Mutta Konsta Jylhä on tässä konsertissa mukana, soittamassa lavalla ja kertomassa kuulumisiaan. Eli tänään sivustolle on avautunut jälleen uusia videoita, Lastenkaustiseen 7 kappaletta ja Pelimannin ohjelmaan nyt 49 kappaletta. Paljon katseltavaa ja kuunneltavaa koko päiväksi. Nauttikaa siitä. Ja tässä päivässä mukana on myöskin Kaustisen seutukunta. Nyt ei muuta kuin hienoja tuotteita pläräilemään, hyvää musiikkia kuuntelemaan. Mukavaa virtuaalikaustisen 6. päivää kaikille. Minä lähden nyt uimaan. Nähdään vielä huomenna. Moi moi!